Mulla on liian pieni bagi näille tölkeille. Ei, ei. Voiko lumen syömisestä oikeesti tulla matoi, kun mulla särki tosi helposti päätä jostain syystä lapsena, aina koulussa. Sitten mulle oli sanottu, että päänsärky johtuu siitä, että ei oo juonut tarpeeksi vettä. Sitten kun me ei saatu mennä sisälle juomaan vettä, kun mun päätä särki, niin mä söin lunta. Tänään mä olen opettanut 13-vuotiaalle autistiselle tytölle meidän Discord-serverillä Bemarin korimalleja, mun kavereiden autoja. Se pystyy luettelemaan kaikki Nintendo-konsolit, Sony-konsolit ja niiden julkaisupäivät, mun kaikkien kavereiden pituudet ja syntymäpäivät. Se muistaa kans mun mutsi ja faijan syntymäpäivät, koska en mä tiedä. Jos se oppii asioita ulkoa, niin nyt mä voin kysyä siltä niin kuin Discordisain, että minä päivänä noi jutut on. Se on mun yksityinen Discord-botti, joka muistaa päivämääriä. Tänään on, ei kyllä mitään hajuu mikä päivä tänään on, maanantai. Tänään on Olavin 4V-synttärit, joten meillä on hullut bileet Olaville. Meitsi on menossa moikkaan Olaviin nyt ja toivottaan sille hyvää syntymäpäivää, koska Olavi on tun boss. Olavi! Hyvää syntymäpäivää Olavi! Mutsille tuli uusi puhelin. Tää on aika content. Meitsi kävi vaan varettaan tän postis, nyt tää on meitsin puhelin. Mutsi. Nopee speedrun unboxing. Siinä se on. Se varmaan saattaa toimia jopa. Kato, se käynnistyy. Se toimii. Kuka olisi uskonut? Me tehdään mun mutsille pränkki. Täällä on tämmösiä itäneitä perunoita, niin me istutetaan niitä tänne pihalle. Siinä on mutsilla kesällä ihmeteltävää, kun tänne vaan ilmestyy perunoita. Sinne jäi Jusu ja Veke Bolavinkaan. Niin kuin näette, mä en osaa avata sitä enää. Muurimurtaja. Tää ei tehdä mitään. Mitä vitun kärryissä on? Kun sä oot sammuttu, toi on vitun tiukas. Mä en tiedä, onko se homees vittu. Sieltä ei tuu mitään. Hyvää syntymäpäivää Olaville vaan. No niin pojat, täällä me ollaan. Morjesta! Meillä olisi täällä tämmönen. Mä en tiedä, onko se vittu hengisenä. Mitä vittua? Vittu, älä tuu vittu mun kotiin jo. Vittu, mä käyn päällä. Tää on paljon parempi. Mä teen tästä pidemmän. Toi on epäreilua. Tuolla oli joku mummo. Me tossa miekkailtiin. Sitten laitoin kameran pois ja nousin autoon sen vaan. Tuliks hyvät kuvat? Se vaan tuli toistelle. Tuliko hyvät kuvat? Tuliko hyvät kuvat? Sitten se jää vaan seisoon tonne niinku NPC. Ja se seisoo vieläkin siellä. Siis se vaikutti siltä, että se on ihan vittu sekasi. Se liikkuu. Voi vittu, Jusu. Mitä? Se on poliisi perässä. Mitä helvettiä? Vittu poliisi, tai ihan vittu hane. Lähti uudestaan perään, sillä on taas pilli. Nyt täytyy kyllä sanoa, että toi on oikeesti Wasabin Mondeo, mutta se on ollut joskus poliisiauto, niin siinä tosiaankin saa olla poliisivalot ihan varmasti, ja tätä ei ole todellakaan kuvattu julkisella tiellä. Halusin vaan ilmoittaa teille kaikille, että joku jätkä laittoi mulle kuvan sen persereijasta just Snapissa, ja sit se Aneli kans dickpikkejä. Että semmosiikin ihmisiä niin kuin on oikeesti olemassa. Tilaa kanava, et Jusu saa 100K, koska on tehnyt videoit 8 vuotta, niin en mä edes tiiä. Sun vanhemmat kuolee huomen, jos et tilaa mun kanavaa ja jos sä et tykkää sun vanhemmista ja sä toivot, että ne kuolet, niin sit ne ei kuole.